Joo. Aktiiviloma 2. Oliko loma aktiivinen? No oli. Joo, todellakin. Oli. Oikein yllättiin, että täällä on niin paljon tekemistä näin talvellakin. Joo. No joo, kun varmaan monet tuot ihan just etelästäkin niin lähtee sitten Lappiin. Ainakin tuntuu, että kaikki omat tutut, niin kaikki vaan puhuu, että lähtee jonnekin vähintään Kuusamolle. Et miksi lähtee niin kauas, kun täälläkin on näin paljon kaikkea tekemistä. Meillä oli eka päivä oli siellä Oravissa. Joo. Mitä se piti sisällä? No heti alkuun me hypättiin melkeinpä niin moottorikelkan kyytiin, pilkkireput selkään ja lähdettiin järven selälle. Siinä oli ihan hauska. Mäkään ole ikinä moottorikelkalla aikaisemmin ajanut ja pääsi heti ajamaan. Katja tuli siihen kyytiin ja kovaa vauhtia lähdettiin vielä, että se oppaan perässä. Saitteko kaloja? Saatimme niitä syöttikaloja. Katja taisi saada eniten kalaa. Se saa aina syöttikaloja ensin sieltä pilkkimään pikkuahvenia ja sitten kokeiltiin sitä madepilkkiä. Joo. Siellä sitten rupesi tulee jo hämärä, mutta ei me sitten saatu kuitenkaan. Mutta sitten siellä oli ne katiskat, niin sieltä sitten otettiin isoimmat. Joo, katiskat oli täynnä madetta. Ja sitten sieltä mentiin sinne Linnasaareen sitten vielä. Sitten mä pääsin ajamaan. Ei se ole semmoinen olo, että kun se vähän horjahtaa, että nyt se kaatuu, mutta eihän se mihinkään kaadu kovin helpolla. Pääsittekö Oravin kanavalla olemaan? Käytiin me kellumassa. Leikittiin norppaa vähän aikaa. Se oli kans yksi jännimmistä. No. Mä jouduin kävellä eka sinne jäille. Mä yritin kyllä Katjaa saada, mutta ei se suostunut. Sitten sä tipahdit niiden jäitten läpi, kun oikein tiennyt missä kohtaa se ranta alkaa, niin sit yhtäkkiä niinku humps. Säikähditkö sinä siihen, kun hän häipyi? Oikeastaan mä taisin vaan nauraa rannalla. No sit siirryitte Tanhovaaraan ja siellä oli erilaiset puitteet. No se oli vähän erilainen paikka sitten taas, joo. Siellä oli tosi paljon lapsiperheitä, se on oikein semmoinen aktiivipaikka, että just niin kuin lapsiperheillä varmaan. Joo. Olihan siellä vaikka mitä, kun oli se lukujärjestys, missä oli sitä kaikkia ohjelmaa, niin siellä oli kyllä vaikka mitä. Se oli hienosti tehty. Joka päivälle oli koko aika jotain hommaa. Ja se siinä yllätti, kun se on se urheiluopisto, niin olen joskus urheiluopistolla käynyt, mutta en mä kans sitä oikein tajunnut, että sehän on ihan niin kuin iso tommonen, mitä sen sanoisi, kokonaisuus, missä on ihan, voi mennä pelkästään vaikka kahville tai hakea majapaikka ja ei ole pelkästään urheilijoille, mitkä siellä on leirillä. Tosiaan varmaan lapsiperheille ihan paratiisi, kun siellä on niin paljon kaikille jotakin, että jokainen saa. Ja lapset oli ainakin ihan innoissaan siellä. Joo. Siellä hallillakin, kun pääsi illalla sinne leikkimään. Joo, Kerimaat ja eniten se ilta, mutta ensinhän me käytiin siellä lumikenkäilemässä, että siellä oli kans hienoa harjumaisemaa. Joo. Tehtiin varmaan pari tunnin lenkkiä. Niin, meillä oli opas mukana, että me vaan käveltiin perässä, niin se oli kans niin helppoa. Joo, ei tarvinnut lukea karttaa ja miettiä niin. mitä. No siinähän oli alkuun, että ne tekee ruokaa nuotiolla, se on semmoista nuotioruokaa. Loimulohta. Loimulohi oli parasta lohta, mitä mä oon ikinä varmaan syönytkään. Meillä oli se iso saunatupa siellä käytössä kaksistaan ja sitten oli savusauna ja sitten oli tehty avanto. Oli vielä koe uitettukin, että avannon tekijä oli käynyt siellä kanssa sukeltamassa ja kokeilemassa pohjan läpi, ettei ole mitään siinä. No sitten oli se ulkopore alla siinä saunan vieressä. Joo. Ja kuulostaa tosi hyvältä. No joo, ja sitten oli niitä kaikki hemmotteluhoitoja, kun oli. Joo, luonnontuotteita käytettiin. Hunajakuorinta ja mitä kaikki. Kauraryyni, naamio. Tuntuu vieläkin ihan sellainen sileältä kyllä. Kyllä se vaan toimii, että jos tuli ikinä mieleen, että tunkee hunajaa naamaan. Minkälainen punkahari oli? Joo, no tähän alkoi kivasti, kun lähdettiin tuohon vähän retkiluistelemaan tai matkaluistelemaan. Ja tuntuisi aika haastavalta. Mä en ole ikinä ollut kauhean mestari luistelemaan. Joo, se oli hyvä luista. Siis tosi kiva oli ja tosiaan tuntuu, että vasen jalka vähän huonosti luisti. Sitten selvisi se syy, kun tultiin takaisin ja otin luistimiin alas, niin huomasin, että se oli se suojapalikka jäänyt sinne pohjaan. Se luistelu vähän säiden armolla täällä. Ei ollut niin paljon pakkasta. Kuitenkin rata saatiin tehtyä. Niin. Joo, Harjunportille kovasti sitä, että meille teki sitä kovaa työ oli, että ne sai tehtyä sen ladun meille, tai luisteluradan. Sehän on tosi pitkä, jos se kokonaisuudessa olisi auki, että aika mielenkiintoiset vaikutteet. Joo.
Ja siellä oli se iso kouluryhmä sit just samaan aikaan. Niin. Joo, ja sitten siellä oli lettuvaaria ja nuotiopaikkaa ja vaikka mitä siellä ladun varrella. Niin olisi kiva semmoinen päiväretkikohde. Nyt kun moottorikelkka on tuttu ja luistelu on tuttu, niin tännehän pääsee talvellakin helposti. Joo, ja sukset mukaan ensi kerralla, niin. Tykätään hiihtääkin, niin täällä on kyllä tosi hyviä paikkoja hiihtääkin. Täällä on tosi hyvässä kunnossa ollut kaikki ladut, mitä ollaan nähty. Et reitit, ettei tarvitse mennä, niin kuin meillä on Turussa semmoinen 1,5 kilometrin ympyrä, mitä hiihdetään. Se ei ole kauhean mielenkiintoinen. Kiitos paljon, että ilo oli kyllä ihan meidän puolella. On ollut ihan huippu. Kyllä, mahtava loma.